Ennen mulla on ongelmia suittien kanssa. No ihan sama. Mene siihen perseeseen. Jeesus on vaan. Nikonin kamera. Miltä sä näytit? Pitäis ruveta kuvaamaan? Se tipsuu. Mut ihan pakko. Toi ei oo kivaa. Näin lopet. Siis iskudaan lähetään tän esteen. Joo. Amatöörit asialla. Nyt mä! Hyi! Mikä hyppy! No ei, kättä. Uusiksi! Opettaja hyppii. Laita toi takas, mä tuun nyt hyppää. Joo. Se on muutakin. Amatööri perse pitkällä. Amatööri ratsastuksessa ei oo huono. On. Ei oo. Mm-hmm. Se on harrastelija, kun se Toi yksi ottaa aina hevoset, että ne on mukaan oikeita hevosia. Haista Jumpi, on siis mulle niin vaikee. No ei, hypätäänpäs. Oh, joo. Kato mä hyppään sen. Mä hyppäsin. Oi. Hei, mä oon armeija, mä en sotaan. Okei, no niin. Taas se Warhorsesta, ei sota joku. Warhorse. Joo. Kato mun miakka. Niinku siinä laukussa. Nouskaa. Satuaan! Satuaan käy! Tää on sit pellolla tapahtuu mukavaa. Täällä ei nyt oikein pitkää peltoa. Kato se sänki. Käteen! Eikö esiin? Ja miakas. Tanan! Okei. Sitten Ravi. yhtä laukkaa. Ei kun ravi. No mä Siinä piti ensin käyttää, sit ravi ja sit laukka. Ai niin joo. Okei. Piip. Uusi aloitus. Esiin! Miakas. Tanan! Sitten käyntiä eteenpäin. Yhtä laukkaa. Se oli... Nyt tarkkaa! Miakas. Esiin! Miakas. Tanan! Ja... Mä tiedän siitä. Hyökkäykseen! Tiedätkö kaikki näkee sut? Tiedätkö kaikki näkee sut aika läheltä? Let's go, baby. Baby goodbye. Ja nyt alkaa seuraavaksi sitten muun. Okei. Sitten tässä minä haastattelen naulaparia. Oikeastaan 3 naulaparia. Okei, tossa on 1. Mikä sinun nimesi on? Mä oon Taavi. Okei, kiitos. Entäs sinun? Mä oon Toove. Et sä? Mä oon Tillu. Okei. No, mitä harrastuksia sinulla on? No, mä harrastan siis Mä harrastan naulaamista. Sitten mä harrastan jotain vasaraa. Okei, riittää jo. Entäs sä? Mä harrastan naulalla ratsastusta. Ja? Ja kivien Okei, joo. Et sä? En harrasta yhtään mitään muuta kuin pissaamista.
Okei, sulla vähän ääni vaihtelee, Taavi. Joo, me ollaan yhdessä. Mikä? Okei. No, entäs sinulle puupalikka? Mä oon totta. Siis mä oon. Puhuuko se täältä päin vai täältä vai? No, mä puhun vähän joka puolella. Okei. Ja mä oon ennätysihkudaa. Okei, mitä sä harrastat? Mä harrastan ratsastusta. Mitä muuta? Ja mun bestiksen tää Avelista. Mä harrastan meikkaamista totta kai. Mä meikkaan joka ikinen aamu. No, ei muuta meikkaa. Joo, no mä en käytä mun parhaita meikkiä muuten vapaa-ajalla, eli näiden konien seuras esim. Mut ratsastuksessa mä siis käytän. No, nyt mun tos meikit. Ja mä harrastan siis sotaa. Eli koska Suomessa on aika paljon sotia, mä oon tällainen sidemieskappunainen. Ymmärräyte. Pitää katsoa. Mä en naurata yhtään. Eiks näy? Ahaa. Teette uudestaan tai ahaa. Ahaa.